Pehmokasta joulua. Enkeli pehmoista joulua kaikille. Onnellista ja hyvää joulua. Oikein iloista joulua teille kaikille. Rauhallista joulua. Itsenäistä joulua. Levollista joulua. Lämpöistä joulua. Yllätyksellistä joulua. Mahtavaa joulua. Sydämellistä joulua. Loistavaa joulua. Loista joulua. Rentoa joulua. Rauhaisaa joulua. Siunattua joulua kaikille. Ihanaa rakkauden joulua kaikille. Valkoista joulua. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Itse kullekin säädylle. Kyparista joulua! Ihmeellistä joulua. Rauhallista ja siunattua joulua.